Senaattori Kyösti Kallio puhui toukokuussa 1918 Nivalassa siitä, kuinka meidän on luotava sellainen Suomi, jossa ei ole punaisia eikä valkoisia, vaan ainoastaan isänmaata rakastavia suomalaisia. Suomen tasavallan kansalaisia, jotka kaikki tuntevat olevansa yhteiskunnan jäseniä ja viihtyvät täällä. Valtakunnallisella tasolla maltilliset tahot pyrkivät monin keinoin jatkamaan sodan katkaisemaan yhteiskunnan rakentamista ja siirtymään kohti normaalia demokraattista järjestelmää. Tästä kertovat muun muassa jo syksyllä 1918 järjestetyt kunnallisvaalit ja seuraavan vuoden maaliskuussa pidetyt eduskuntavaalit. Eduskuntavaalit olivat samalla myös itsenäisen Suomen ensimmäiset. Vaali voitti valtiomuototaistelussa tasavallan kannalla olleet ryhmät sosiaalidemokraattien pysyessä suurimpana eduskuntaryhmänä. Ihmisten mielissä katkeruus ja keskinäinen vihanpito säilyvät pitkään. Omaisensa tai terveytensä menettäneitä oli paljon. Tuomittuja armahdettiin useaan otteeseen ja viimeiset vankileirit lopetettiin vuoden 1919 aikana. Monen vapausrangaistus ja kansalaisluottamuksen menetys kesti kuitenkin paljon pidempään. Lukuisat sotalettit ja orvot joutuivat elämään sisällissodan aiheuttamien menetysten kanssa koko elämänsä. Sodassa eri puolilla taistelijat joutuvat kohtamaan entisen vihollisensa omassa kotiympäristössään ja hiljainen pyräily on jatkunut vuosikymmen. Sovinnon rakentajien asema ei ollut helppo. Sanojen oli muututtava yhteiskunnallisiksi uudistuksiksi. Maareformi oli maatalousvaltaisessa yhteiskunnassa tärkeä keino luoda yhteiskunnallista vakautta. Väinö Tannerin johtama SDP-vähemmistöhallituksen nimittäminen vuonna 1926 osoitti olojen vakiintumista ja luottamuksen palautumista. Yksi symbolinen jakolinja ylitettiin, kun pääministeri Tanner otti toukokuussa 1927 presidentti Renaanderin sairastuttua vastaan suojeluskuntien mainitsi Valkoisen Suomen voitojuhlapäivänä. Paraatin vastaanottamisesta nousi kohu sekä poliittisessa oikeistossa että vasemmistossa. Monissa osin Eurooppaa ja myöskin Suomessa 1930-luku oli jossain määrin ääriliikkeiden aikaa. Ulkoinen vihollinen yhdisti suomalaiset taistelemaan itsenäisyytensä puolesta. Aikaisempi valkoisen armeijan ylipäällikkö ja talvisodan armeijan ylipäällikkö Gustav Mannerheim päätti talvisodan jälkeen vuonna 1940 lopettaa käskymään armeijan lippupäivän vieton voitonparaatin päivänä 16. toukokuuta. Sen sijaan hän päätti, että toukokuun 3. sunnuntaita vietetään talvisodassa kaatuneiden sankarivainojen sekä myös kaikkien murroskautina 1918 molemmin puolin vakaumuksensa puolesta henkensä uranneiden yhteisenä uskonnollisena muistopäivänä. Traditio, jota olen omalta osaltanikin pyrkinyt vuosittain kunnioittamaan. Arvoisat kuulijat, Suomen itsenäisyyteen johtaneita tapahtumia ja sen alkuvuosia on muistettu ja muisteltu erilaisissa tilaisuuksissa. Vuoden 1918 tragedia kuului niihin. Siihen sekä sen syihin ja seurauksiin tutustumalla tulee entistä vakuuttuneemmaksi demokratian, ihmisoikeuksien, oikeusvaltion ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden välttämättömyydestä. Kunnioittakaamme myös niiden vuoden 1918 sukupolven kuunneita ihmisiä, jotka kykenivät ylittämään kansakuntaa jakaneen rajalinjan, sitomaan sodan haavat sekä yhteistyössä rakentamaan suomalaista yhteiskuntaa, kestämään ulkoiset ja sisäiset koettelumukset ja luomaan kansakunnalle hyvinvointia. Kestävä sovinto rakentuu totuudella. On tärkeää, että suomalaiset tuntevat oman historiansa. Pääministeri Paavo Lipposen aloitteesta syntynyt valtioneuvoston vuosina 1998-2002 pääosin rahoittamaa Suomen sotasurmat 1914-22 hanke on ollut tässä suhteessa merkittävä. Tutkimuksen avulla sodan uhrit saivat nimen, kuolinpaikan ja päivän. Näiden tietojen avulla omaiset ja sukulaiset ovat saaneet tietää heille läheisten ihmisten kohtalon niin valkoisten kuin punaisten. Suru